tämmöisen pelin tuo Niekan jounitunnille entinen melkein taapurini niin tosiaan. Ja minä kattelin, kun se tuli tuohon ovelle soittamaan ovikelloa, ja minä menin katsomaan, että en minä tuntenut sitä, kun se on totta kai 10 vuotta on viimeksi on nähnyt. Niin. Ja sanoi, että hän on katsonut teidän ohjelmaa, että hän tuli sen takia, että hän on ihan niin kuin faniksi tullut meille kuulemma. Ja minä sanoin, ja se etti sitten tämmöisen huuliharpun sieltä sitten vielä leipien joukosta. Ja sano, tässä on sitten semmoinen peli, millä sinä olet soitellut joskus, minä sanoin, että 10 vuotta sitten varmaan olen soitellut, että ja olisiko se sitten kuullut tai muistaa, niin hyvä muistinen varmaan on, että se muisti, että minä joskus olen soittanut huuliharppua. Ja tämä minä kattelin ja minä vähän puhaltelin, niin kyllä siltä ukkonoa tuli ihan ensi kerralla, että siinä mielessä ei mitään. Tämä kaveri niin tosiaan tuli, se oli kyllä yllätys minulle, että tämmöisen aarteen toi. Tämä on ihan tuliteräpeli ja Saltor vai mikä tuo nyt onkaan. Niin. Mutta kyllä tällä irti saa jotakin, mutta tämä on, tiiä, en minä tiedä, että onko tämä nyt, no kyllä kai sitä, jos joku osaa tanssia, niin kyllähän tuon, meneehän sen tuon, kun minähän kielellä tyrkin sitten tuohon noin reikiin, että saa sitä rytmiäkin siihen sitten, että tällä tavalla tehdään näin nyt sitten.